Oikein lämpimästi tervetuloa tänne meidän Porin helluntaiseurakunnan seurakunnan ehtoollisjumalan palvelukseen. Minun nimeni on Vesa Hanhisalo ja tässä teille äsken soitti Törnruus Groove. Kiitoksia. Meillä on tosi iloja ja etuoikeus tänään käydä tosiaan nauttimaan yhdessä ehtoollista, vaikka vähän eri tahoilla ollaankin. Ja rukoillaan tässä yhdessä ihan alkuun. Kiitos rakas taivaallinen isä siitä, että vaikka meidän etäisyydet, tällä hetkellä toinen toisiimme on fyysisesti suuret, ei päästä näkemään samalla tavalla toinen toisiamme kuin normaalisti, niin sinä olet aivan yhtä lähellä meitä, kun sä oot ollut aina, aina, meidän lapsuudesta tähän saakka. Ja sä voit auttaa meitä kokemaan sitä hengellistä yhteyttä myös toinen toisiimme tässä, kun ehtoolliselle tänään mennään. Kiitos Jeesus siitä, että siunaat jokaisen katsojan, joka tätä lähetystä seuraa. Siunaat meidät, jotka täällä ollaan lähetystä tekemässä. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Seuraavaksi tämä meidän lähetys jatkuu sillä, että meille tulee saarnaamaan meidän seurakunnan johtava pastori Petri Harjula. Petri, ole hyvä. Jumala armoa ja rauhaa sinulle, ystäväni, veljeni ja sisareni, joka olet siellä, missä oletkin seuraamassa tätä Ehtoollis Jumalan palvelusta. Ja ihan niin kuin Vesa tuossa alkujuonnossa jo sanoin, niin tänä sunnuntaina saamme yhdessä ottaa osaa Jeesuksen Kristuksen ruumiiseen ja hänen vereensä leivän ja viinin muodossa. Ja voit kotonasi sitten varata nämä ehtoollisvälineet tilaisuuden lopussa sitten yhdessä saamme viettää tätä juhlaateriaa, jonka Kristus on meille omalla voitollaan järjestänyt. Tänään Haluan saarnata aiheesta, joka on Kristuksen omat, eli minä ja sinä, jotka olemme uskossa, olemme enemmän kuin voittajia. Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeen kahdeksannessa luvussa, jakeesta 35, jakeeseen 37 seuraavasti. Mikä voi erottaa meidät Kristuksen rakkaudesta? Tuska tai ahdistus, vaino tai nälkä alastomuus, vaara tai miekka. On kirjoitettu, sinun tähtesi meitä surmataan kaiken aikaa, meitä kohdellaan teuraslampain. Mutta kaikissa näissä ahdingoissa meille antaa riemuvoiton hän, joka on meitä rakastanut. On olemassa raamatullisia periaatteita, ja tässä tekstissä nousee yksi sellainen. Jumala on luvannut meille voiton Kristuksessa. Jeesuksessa Kristuksessa me olemme voittajia. Paavali luettelee tässä jakeessa 35 asioita, joita me ihmiset yleensä, mutta myös uskovina, joudumme kohtaamaan. Tuskaa, ahdistusta, vainoa, nälkää, alastomuutta vaaroja ja jopa kuoleman uhkaa. On totta, että tänäkin päivänä on uskovia, jotka kokevat kaikkea tätä vainoa Jeesuksen Kristuksen nimen tähden. On toki olemassa ihan muunkinlaista tuskaa ja ahdistusta, joka saa meidät epäilemään joskus sitä, että onko Jumala todella kiinnostunut minusta ja välittääkö hän minusta ja rakastaako hän minua. Alastomuus, joka tässä mainittiin, niin se voi toki tarkoittaa ihan alastomuutta sellaisenaankin, mutta ilmeisesti Paavali tässä kohtaa tarkoittaa sitä, mitä kreikan kielen sanakin, miten tämä kreikan kielen sanakin voidaan kääntää. Tarkoittaa sellaista köyhyyttä, että ei ole oikeastaan yhtään mitään. Tai köyhyyttä, joka johtuu siitä, että on varastettu kaikki, jopa vaatteet, Päältä. Niin kuin Suomessa sanotaan, on viety niin kuin tuhkatkin pesästä ja kaikki tämä sen vainon ja ahdistuksen tähden. Kun me luemme tätä roomalaiskirjettä, niin on hyvä huomioida se, että kenelle Paavali tämän kirjeen alun perin kirjoitti. Eihän Paavali tiennyt, että tätä kirjoittaessa, tai ainakin ajattelen, että hän ei tiennyt, että sitä luetaan vielä 2000 vuotta hänen kirjoittamisensa jälkeen jossakin tällaisessakin maassa kuin Suomi tällaisen talven keskellä, kun me elämme. Hän kirjoitti sen Roomaan, Rooman kristityille, seurakunnalle. Ja minkälaiselle seurakunnalle? Sen kaltaiselle seurakunnalle, joka, jota vainottiin heidän uskonsa tähden Jeesukseen Kristukseen. Claudius-niminen keisari oli päättänyt karkottaa tuosta Rooman kaupungista juutalaiset vuonna 49 jälkeen Kristuksen, jotka hänen mukaansa aiheuttivat levottomuuksia Roomassa. Ilmeisesti nämä levottomuudet johtuivat siitä, että siellä oli uskoon Jeesukseen Kristukseen uskoon tulleita juutalaisia ja he sitten saarnasivat näissä synagogissa. Ja tämä aiheutti erittäin kiivaita hyökkäyksiä näitä Kristuksen seuraajia ja saarnaajia kohtaan ja tuli tällaisia kahakoita. Ja Claudius luuli, että nämä nämä kahakat johtuvat näiden juutalaisten synagogien tilaisuuksien johdosta. Ja sitten hän päätti, että heitetään pihalle ne tästä kaupungista. Ja siitä alkoi kristittyjen vainot. Nyt Paavali tässä kappaleessa, jonka luimme alussa, haluaa lohduttaa ja rohkaista. Näitä kristittyjä uskovia, jotka elivät näiden vainojen keskellä. Ja heidän elämän vaikeuksien keskelle hän haluaa tuoda lohdutuksen ja rohkaisu sanoman uskoville kristityille siellä Roomassa. Aivan samalla tavalla edelleen Paavali haluaa näiden ja Jumala haluaa näiden Paavalin sanojen kautta lohduttaa ja rohkaista myös meitä. Ensimmäiseksi lohduttaa Tämä lohdutus tapahtuu Paavalin tässä kappaleessa jakeessa 36, kun hän lainaa psalmin 44 ja 33 sanoja. Hän sanoo siellä, että sinun tähtesi meitä surmataan kaiken aikaa, meitä kohdellaan teuraslampaina. No miten tämä lohduttaa, jos meitä teuraslampaina kohdellaan? No se lohduttaa sillä tavalla, että Paavali haluaa sanoa siellä Rooman seurakunnalle näin, että että nämä kristittyjen kohtaamat vaikeudet ovat olleet osa Jumalan kansaa elämää jo vanhan testamentin ajoista asti. Myös meidän kohtaamamme vaikuide, vaikeudet ovat, se on Jumalan kansalle kuuluvaa elämää. Myös vainotulle seurakunnalle, mutta myös tässä hyvinvointi Suomessa meidän kohtaamamme vaikeudet. Ja me voimme oppia tästä Paavalin tekstistä jotakin, kun elämme näiden elämän ja, ja vaikeuksien keskellä. Me voimme oppia siitä sen, että ne ei suinkaan tarkoita sitä, että Jumala ei rakastaisi meitä tai olisi kiinnostunut meistä, vaan päinvastoin. Se osoittaa Jumalan rakkauden meitä, häneen uskovia, sinua ja minua kohtaan. Vaikka sitä ei olekaan kauhean helppo tunnistaa eikä myöskään muistaa tai uskoa, siellä niiden vaikeuksien keskellä, vaikeuksien myrskyn silmässä ollessamme. Mutta kuitenkin Jumala rakastaa, Jumala on kiinnostunut ja Jumala haluaa pitää huolen meistä, sinusta ja minusta. Samalla meidän on hyvä muistaa se, että vaikeudet eivät kohdallamme johdu siitä, että meillä olisi uskoa liian vähän tai että meillä ei olisi uskoa ollenkaan, niin kuin jotkut väittävät ja opettavat. Liian usein kohtaan keskusteluissa, uskovia, keskusteluissa uskovien ihmisten sisarten ja veljeeni kanssa sen kaltaisia asioita ja ajatuksia, että epäillään omaa uskoa, koska kohtaa koettelemuksia ja vaikeuksia tai että elämässä on sairautta tai jotakin muuta masentavaa tai ahdistavaa olotilaa. Liian usein kohtaan tämän kaltaista ajattelua. Että Jumala olisi jotenkin hyljännyt ja, ja minun uskoni olisi heikko. Ei, ei ole ollenkaan kysymys siitä. Jumala rakastaa meitä. Ja hän on luvannut, että vaikeuksienkin keskellä me olemme voittajia Kristuksessa. Toisessa korinttolaiskirjeessä, sen neljännessä luvussa jakeessa 8 ja 9, Paavali sanoo näin, että me olemme kaikin tavoin ahtaalla, mutta emme umpikujassa. Neuvottomia, mutta emme toivottomia. Vainottuja, mutta emme hylättyjä. Maahan lyötyjä, mutta emme tuhottuja. Siellä, missä Jumala henki saa hallita, on aina Kristuksen risti ja kunnia liittyneet toisiinsa. Kun annamme elämän olosuhteiden, mitä ikinä kohtaammekin, myös vaikeuksien, ajaa meitä turvautumaan Kristuksen ristiin niin se merkitsee meille aina voittajan paikkaa. Sitä se merkitsi Jeesukselle itselleenkin. Ja tästä Paavali puhui, ja hän tiesi, mistä puhui, ja sitä hän oli itse kokenut. Toiseksi Paavali haluaa tässä rohkaista meitä. Ja kessa 37, Paavali rohkaisee vaikeuksien ja koettelemukseen ja jopa kuoleman vaaran keskellä olevia uskovia. Paavali suorastaan tunteenomaisesti huudahtaa tässä, että, että, että voitto, eikä voitto, josta Paavali puhuu, ole mikä tahansa voitto. Hän käyttää sellaista sanaa, joka korostaa voiton erityisluonnetta ja sen ylivoimaisuutta, sen voiton, jonka Jeesus meille ansaitsi. Aapeli Saarisalo on käyttänyt tästä, kääntänyt tämän sanan seuraavasti omassa käännöksessään. Hän sanoo, että tämä tarkoittaa, että olemme enemmän kuin voittajia. Aivan niin kuin tämän koko saarnani aihe on. Kristuksen omat, omat ovat enemmän kuin voittajia. Paavali käyttää korintolais, toisessa korintolaiskirjeessä, sen toisessa luvussa, jakeessa 14, tästä voitosta hieman toisenlaista sanaa. Hän puhuu siellä voittosaatosta. Hän sanoo siellä, näin, että Jumala kuljettaa meitä voitto voittosaatossa. Tämä kuva voittosaatosta tulee antiikin ajoilta. Silloin oli tapana, että voittaja nöyryytti hävinneitä kuljettamalla heitä kahleissa julkisesti siinä omassa voittokulkuessaan. Ja kansa hurrasi voittoisalle sotapäällikölle. Ja myöhemmin Rooman valtakunnassa nimenomaan keisarille. Ja samalla tässä voittosaatossa mukana olevien tappion kärsineiden häpeä oli sitäkin suurempi. Nyt Paavali ottaa tämän voittosaaton kuvakseen tässä korinttolaiskirjeen kohdassa ja myös tässä roomalaiskirjeen kohdassa. Kristuksen voittosaatto on Paavalin tekstissä kuitenkin erilainen kuin keisarien triumfiriaatti. Toisin kuin keisarit, Kristus ei koskaan häpäise voitettuja. Jeesus ei iloitse hävinneistä, eikä heidän kustannuksellaan. Päinvastoin, hän rakastaa, hän rakastaa meitä kaikkia ja kaikkia hävinneitä ikuisella rakkaudella. Jeesus pesee meidän haavamme ja voimallaan, pyhä henkensä voimalla hän parantaa meidän vaivamme. Ja Jeesus kutsuu tänäkin päivänä Tässäkin hetkessä kaikkia ihmisiä, myös sinua, joka et vielä ole kenties tässä voittosaatossa, hänen voittosaattoonsa, jossa ei enää häpäistä, vaan koetaan armoa ja rakkautta. Hän kutsuu sinua voittosaattoon tulemaan osalliseksi hänen voitostaan, Jeesuksen voitosta, joka koskee voittoa. Voittoa kaikista turmel turmelusvalloista. Tämän voiton takeena on Jeesus Kristus. Tätä ehtoollispöytä tänään julistaa. Hänen pelastustyö, Jeesuksen kuolema ja ylösnousemus ei ole kysymys siis meidän voitostamme, vaan Jeesuksen voitosta. Ja tämä Jeesuksen voitto luetaan meidän hyväksemme, jotka haluamme uskoa se omalle kohdalle. Paavali haluaa siis lohduttaa ja rohkaista. Mutta kolmas merkittävä asia on se, josta haluan seuraavaksi puhua. Mikä tekee tästä Jeesuksen voitosta niin merkittävän meidän uskovien kohdalla? No monikin asia varmasti, mutta tänään nostan yhden asian esiin meidän kristittyjen vaelluksemme kannalta. Heprealaiskirjeessä sen neljännessä luvussa jakeessa 14 ja 16. Tämä teksti osoittaa meille merkittävän asian Jeesuksen voitosta nimenomaan meidän ihmisten näkökulmasta. Siellä sanotaan näin, koska meillä siis on suuri ylipappi, joka on kulkenut läpi taivaiden Jeesus Jumalan poika, pysykäämme tässä tunnustuksessa. Meidän ylipappimmehän jos kukaan kykenee ymmärtämään vajavaisuuksemme. Sillä häntä on koeteltu kaikessa samalla tavoin kuin meitäkin koetellaan. Hän ei vaan langennut syntiin. Astukaamme sen tähden rohkeasti armon valtaistuimen eteen, jotta saisimme armoa ja laupeutta. Löytäisimme avun silloin, kun sitä tarvitsemme. Jeesus toimii tässä välittäjänä meidän ihmisten ja Jumalan välillä ylipapin tavoin. Hän on kuiten, kuitenkin suurempi kuin yksikään pappi, tai kukaan ylipappi, tai mikään Vanhan testamentin uhri, josta tämä kuvaus tänne raamattu otettiin hebrealaiskirjeeseen. Jeesus puhuu puolestamme. Ihmiskunnan edustajana Jumala edessä, Ylösnouseena Jumalan poikana. Hänen vakuutuksensa meidän, puol on me, vakuutuksensa meidän puolestamme on, että me saamme syntimme ja meidän heikkoutemme ja meidän vajavaisuutemme anteeksi. Jeesus, tosi Jumala. Jeesus, tosi ihminen. Hän on aina Jumalan luona, toisin kuin jotkut papit tai ylipapit olisivat. Hehän olisivat vanhan testamentin uhrikultin aikaan siellä vain kerran vuodessa. Mutta Jeesus on koko ajan jatkuvasti tällä hetkellä siellä. Ja hän auttaa meitä ja rukoilee siellä meidän puolestamme. Meillä on täydellinen esirukoilija Jeesus Kristus, sinulla ja minulla. Ja 15 kertoo tässä näin, että tämä täydellinen esirukoilija Jeesus Kristus, oli täällä maan päällä eläessään tosi jumala, tosi ihminen ja kohtasi kaikki kaikki ne kiusaukset jotka meitä kohtaavat. Siis kaikki kiusaukset jotka sinua ovat kohdanneet tai tulevat kohtaamaan. Jotka minua ovat kohdanneet tai tulevat kohtaamaan. Sen vuoksi Jeesus Ymmärtää sinua täydellisesti. Jeesus ymmärtää minua täydellisesti. Jeesus kaiken lisäksi kesti kaikki nämä kiusaukset. Nekin, joita sinä ja minä emme voi voittaa. Jeesus voitti kaikki kiusaukset ja vei ne ristille. Voitti synnin vallan ristillä sinun ja minun tähden. Rakkaudesta sinuun ja rakkaudesta minuun. Jeesus voitti ne kiusattuna, mutta ei langenneena. Tässä uudessa uskon olotilassa voittajina Kristuksessa me voimme siis rohkaista tänään itseämme ja toinen toisiamme. Että Jeesuksessa me voimme voittaa kiusaukset että me uudestaan lankeaisi niihin ja niiden turmelevaan vaikutukseen. Kuitenkin Jeesuksen risti, kuolema ja ylösnousemus takaavat meille sen, että Jumalan edessä meidät armahdetaan. Me olemme enemmän kuin voittajia Kristuksessa. Miksi? Koska meidät armahdetaan. Voitto merkitsee armoa silloin se tarkoittaa sitä, että mekin voimme olla armollisia itsellemme ja toinen toisillemme. Meidän seurakuntamme arvoissa armollisuus on yksi keskeinen asia. Aivan niin kuin kristillinen elämä arjessa, jos jota tuo alkuosa käsitteli. Lopuksi ylioppilaskirjoitusteni aikaan ilmestyi sellaisen elokuvaohjaajan kuin Martin Scoreressen elokuva Kristuksen viimeiset kiusaukset. Se oli myös yhtenä aiheena ylioppilaskirjoituksissani äidinkielen aineissa. Kirjoitin tästä elokuvasta ja lyttäsin sen Jumalan pilkkana omassa aineessani. Olin katsonut elokuvan, mutta en ymmärtänyt sitä, mitä elokuvan tekijät halusivat sillä sanoa. Katselin joku aika sitten uudelleen tuo elokuvan, monen kymmenen, usean kymmenen vuoden jälkeen. En edelleenkään ole ihan varma siitä, mitä sillä halutaan kertoa, mutta jotenkin tuo elokuvan loppu, etenkin tuo loppu, puhutteli minua. Tuossa elokuvassa kuvitteellisella tavalla Jeesus kohtaa kiusauksia. Viimeisenä kiusauksena sieluvihollinen paholainen tulee ja kuiskuttaa Jeesukselle ristillä, että astu alas. Miksi kärsiä, kun voi elää niin kuin tavalliset ihmiset? Tietysti silkkaa kuvitelmaa tässä elokuvassa, mutta tässä tapauksessa kirjoittajan ja elokuvan tekijöiden kuvitelmaa. Mutta toisaalta niin tavallaan todentuntuista ja puhuttelevaa. Tekee maailman vapahtajan samaistuttavaksi ja inhimilliseksi. Tosin Jeesus Kristus voittaa tämänkin kiusauksen. Niin voitti tässä elokuvassakin. Jeesus etsi vain Jumalan suosiota. Seura seurauksena oli vaino, pilkka, häpeä ja lopulta ristin kuolema. Inhimillisesti kaikki näyttää tappiolta. Mutta Jeesus voitti kaiken. Ristin kuoleman jälkeen oli ylösnousemus aamu ja Jeesus voitti kuoleman vallankin. Miten meillä, sinulla ja minulla, minkälaista suosiota me etsimme? Jumalan suosio. Ei tarkoita helppoa elämää eikä välttämättä ajallista hyvinvointia. Mutta jos valitsemme Jeesuksen, olemme enemmän kuin voittajia. Tervetuloa voitto saattoon. Se vie meidät kärsimyksestä ylösnousemukseen Jeesuksen kanssa. Ikuiseen iloon, lopulliseen voittoon ja kaikki lahjaksi. Aamen. Kiitos Petri oikein armollisesta ja, ja innoittavasta sanasta. Tönruus Gruve tulee tässä pian johtamaan vielä pari kappaleen, parin kappaleen ajan meitä Jumalan kohtaamiseen. Ja, ää, nyt ennen kuin sit tämän näiden laulujen jälkeen sitten menemme ehtoolliselle siunaamme sitten Petrin kanssa ää, Leivän ja Viinin. Mutta ennen kuin siirrytään lauluihin ja ehtoolliseen, niin vielä semmoinen muistutus teille siellä ruudun ääressä. Meidän Porin helluntai-seurakunnan nettisivut on uudistuneet. Menkää käymään siellä www.porinhelluntaiseurakunta.fi. Ja seurakunnan jäsenille sellainen muistutus tästä vielä erityisesti. Siellä on nyt kaikki samat asiat kuin aikaisemminkin. Ja edelleenkin tässä koronatilanteessa niin kuin tähänkin saakka, niin kannustan meitä pitämään yhdessä huolta tästä seurakunnasta toinen toisistamme, soittelemaan, pitämään yhteyttä toinen toisillemme ja muistamaan myöskin seurakunnan taloutta tänä aikana. Sieltä löytyy sieltä sen nettisivuilta myöskin nämä, nämä tota pankkiyhteydet ja mobilepay numerot. Mutta